17. Onnistelut Ukrainan taistelujen rauhoittamiseksi jatkuvat epävarmassa kuunnelmassa. Sosiaalidemokraatit ja kokoomus aloittavat vaalikampanjoittaa. Saimaan norpan pesinnälle tärkeää luonta on tänä vuonna Saimaan selille riittäviin. Tapasimme yhden Afrikan nykykirjallisuuden tärkeimmistä edustajista. Voimakkaasta ja jopa myrskyisestä tuulesta annetaan vaikutus koko maan. Tämä jäädessä toimittaa Jorma Lehto, hyvää alkuun. Euroopan huomio on tällä hetkellä Münchenissä, jossa jatkuu suuri turvallisuuspoliittinen kokous. Kokousta on sähköistänyt Saksan liittokansleri Angela Merkelin ja Ranskan presidentin François Hollanden. They said that it's coming.